No niin, tällä kertaa vähän bushcraft-hommia. Tehdään tämmönen Swedish torch, eli se on tuo suomeksi varmaan joku jätkin kynttilä. Otetaan sopivan pätkä puuta ja halkaistaan se 4 osaan. Sen jälkeen vuollaan nuo puitten sisäpinnat suurin piirtein tuosta puolesta välistä ylöspäin, jotta siihen kynttilään saataisiin sitten semmoista ilmarakkoa siihen. Sitten otetaan puut nättiin nippuun. Pyöräytetään vähän raatalankkaa siihen ympärilleen, saadaan tuo paketti pysymään kasassa. Tässä minä vielä laittaa tuo paketin uudestaan, koska laittaa tuonne väliin tuommoisen ristikon, jotta ilma kulkisi paremmin tuossa kynttilässä. Sittenpä siinä ei muuta kuin laittaa sytykettä tuonne väliin ja rapastaan tulet perään ja katsellaan, kun se sinne syttyy nätisti. Tämä syttyi kyllä yllättävän nätisti ihan ekalla yritykselle. Sitten kun se syttyy, siihen voi vaikka nokipannukahvit laittaa kiehumaan. Annetaan veen siinä lämmetä hetkinen. Sitten kun vesi kiehuu, niin pannaan kahvinporoja sekkaan. Nokipannukahviahan me ei mittailla, vaan se laitetaan perstuntumalla, niin tulee ihan paras sitä kahvista sillä. Kahvinpurut pannu ja sitä voi vähän tikulla hämmenelle. Ja sittenpä meillä on siinä maailman parasta kahvia, eli nokipannukahvia. Mikäpä se sen parempaa olisi tälleen talvipakkasella kuin tuoren nokipannukahvi. Ai et.